Siirrytään tosiaan eteenpäin ja perinteiden mukaisesti tässä kohtaa on ollut ja nyt taas niin, kello 14 on vuoden arkistoteon julkistaminen. Ja tästä ohjelmasta huolehtii nyt sitten arkistojen päivän työryhmä. Kiva nähdä iso määrä arkistoväkeä koolla. Se on aina hienoa. Hyvät kollegat, arvoisa arkistoväki. Arkistojen päivän toimikunta julkistaa vuoden arkistoteon jo 15 kerran. Tänä vuonna saimme tasokkaita ehdotuksia 20. Melkein minkä tahansa olisi voinut valita vuoden arkistoteoksi. Valitseminen vaatii harkintaa tavallista enemmän. Ja keskustelu istuttiin pari tuntia. Ja sitten aina välillä raakattiin joku pois ja joku nostettiinkin. Vuoden arkistoteon nimeäminen liittyy pohjoismaiseen arkistojen päivään, jonka tarkoituksena on korostaa arkistojen merkitystä kulttuuripääomana ja yhteiskunnan muistina. Vuoden 2018 arkistojen päivän teema Arkistot yhteinen kulttuuriperintömme on valittu Euroopan kulttuuriperintön vuoden hengessä. Palkintoraatiin ovat kuuluneet arkistojen päivän toimikunnan jäsenet. Puheenjohtajana on ollut Ari Rantanen Kansallisarkiston Vaasan toimipisteestä ja jäseninä Susanna Taipale, niin ikään Kansallisarkiston pisteestä Hämeenlinnassa, Petri Tanskanen Työväen arkistosta, Merja Aatolahti Helsingin kaupungin arkistosta, Tarja Soiniola Suomalaisen kirjallisuuden seuran kirjallisuusarkistosta, Marja Piironen Honkanen Valvirassa, hän edustaa täällä arkistoyhdistystä toimikunnassa. Nelly Laitinen Svenska Lippurikonserskaapissa sekä minä Pekka Anttonen Helsingin Sanomain säätiön päivän arkistossa. Ja minä edustan liikearkistoyhdistystä toimikunnassa. Vuoden 2018 arkistoteko on. Vähän jännitystä. Eli torvisoittokuntaa. Eduskunnan veteraani kansanedustajien muistitietoarkistoprojekti. Tuletteko tänne etualalle, eduskunnan edustajat? Ensin vähän perusteita valinnalle. Eduskunnan kirjaston yhteydessä toimiva eduskunnan veteraani kansanedustajien muistitietoarkistoprojekti on vuodesta 1988 alkaen kerännyt muistitietoa haastattelujen avulla. Eduskunnassa vähintään 2 kautta toimineita tai merkittävän uran tehneitä kansanedustajia on haastateltu tarkoituksella, että kyseistä aineistoa olisi mahdollista hyödyntää tutkimuksen lähdeaineistona. Vuoden 2018 alkuun mennessä haastatteluja oli kertynyt yli 400 äänitallennetta ja niistä oli purettu yli 62 000 tekstisivua. Kansanedustajien haastattelussa on pyritty poliittiseen tasapuolisuuteen ja edustavuuteen. Kertynyt aineisto on kansainvälisestikin ainutlaatuinen. Yksittäiset haastattelut ovat varsin laajoja, keskimäärin noin 6 tunnin tai 160 tekstisivun mittaisia. Tehdyt haastattelut tuovat uusia lisiä poliittisen historian sekä politiikan tutkimuksen lähdeaineistoa. Aineisto mahdollistaa muun henkilöhistorisen lähdeaineiston ohella henkilötason toimijoiden näkökulmien monipuolisemman analysoinnin. Kertynyt arvokas tutkimusaineisto on luvanvaraista, mutta luvan myöntämisprosessiin ja aineistojen käytön vaivattomuuteen on kiinnitetty erityistä huomiota. No niin, ja sitten annetaan kunniakirja. Marja ojentaa kunniakirja. Ja sitten on tämmöinen saavallinen mitologia palkinto teille, olkaa hyvä. Ja sitten vielä kuka. Iso kukkapukka vielä. Että jokaiselle on jotakin kotiin. Tasapuolisesti. Ja meillä on sitten yksi kunnia
maininta myös ja kunnianmaininta julkistamisen jälkeen lopuksi, niin Jari Suutari eduskunnan arkistosta ilmeisesti pidät sinä puheenvuoron. Näin. Eli arkistojen päivän toimikuntahan myöntänyt aina vaihtelevan määrän kunniamainintoja. Tällä kertaa meillä on yksi kunniamaininta. Kunniamaininta menee tällaiseen yhteistyölle, jota on tehty Kansallisarkiston sekä Turun ja Helsingin kaupungin arkistojen yhteistyönä Family Search International-yhteisön kanssa. Täällä on ainakin Jussi Jääskeläinen Helsingin kaupungilta paikalla. Onko muita, joka voisi pokata? Jussi, tuletko sinä? Ja sitten vähän perusteluja. Eli me on valittu kunniamaininnan saajaksi Kansallisarkiston sekä Turun ja Helsingin kaupungin arkistojen digitointiyhteistyö Family Search Internationalin yhteisön kanssa. Projektin tarkoituksena on kirkon kirjojen ja muiden henkilöaineistojen digitoiminen sukututkimuksen käyttöön. Näin verkkoon on saatu sukututkijoiden ja vähän muidenkin tarvitsijoiden ja kiinnostuneiden käyttäväksi vuonna 2017 1,6 miljoonaa sivua ja vuonna 2018, eli tänä vuonna, arviolta 3 miljoonaa sivua. Hieno projekti. Annetaan vielä aplodit. Arvoisat kollegat, hyvät ystävät. Kiitokset arkistojen päivän toimikunnalle tästä meitä kohdanneesta suunnattomasta kunnianosoituksesta. On upeaa olla nyt osa vuoden arkistotekotunnuksen saaneiden arvovaltaista joukkoa. Eduskunnan arkistossa on tehty veteraanihaastatteluita jo 30 vuotta. Uskoisin, että toiminta alkaa nyt olla jo sen verran vakiintunutta, ettei tätä enää tarvitsisi projektiksi kutsua. 30 vuoden aikana olemme toteuttaneet jo yli 420 haastattelua ja vuosittain niitä tulee 10-15 lisää. Näin laaja ja järjestelmällisesti ylläpidetty kokoelma on maailmanlaajuisestikin aivan ainutlaatuinen. Meille muodostuvan aineiston arvo vain kasvaa ajan myötä. Myös entiset kansanedustajat arvostavat toimintaa. Haastattelupyynnöistä ei juuri kieltäydy. Vaikka veteraanikansanedustajien muistiliittoarkistolla on takana kunniakas historia, teemme koko ajan myös kehitystyötä. Haastatteluiden digitointi ja sähköinen jakelu eduskunnan kirjaston ulkopuolelle ovat lisänneet käyttäjien tyytyväisyyttä. Haastattelurunko on säilynyt alusta lähtien samankaltaisena. Viime aikana siihen tehdyt muutokset ovat terävöittäneet haastatteluita. Tällä hetkellä olemme osallisena Tampereen yliopiston tutkimushankkeessa, jossa näistä haastatteluista tehdään yksi iso tekstikorpus. Tämä mahdollistaa tulevaisuudessa ihan monipuolisemmat käyttömahdollisuudet. Haluan kiittää alun aktiivisia henkilöitä, Marjatta Hietalaa, Päivi Tommilaa ja Osmo Jussilaa. Toiminnan vakiinnuttamista suuret kiitokset menevät Tytti Isohuokan asummalle, Pirkko Alakapeelle, Erkki Pystyselle ja Ilkka Kristian Pörklundille. 30 vuoden aikana on ollut myös haastavia hetkiä. Tällöin tukena me ovat olleet Veteraanikansanedustajat ry, sekä eduskunnan kirjaston hallituksen ja sivistysvaliokunnan kulloisetkin jäsenet. Kiitokset kuuluvat myös heille. Omat kiitoksensa ansaitsevat ehdottomasti kaikki haastattelijat, joita on vuosien saatossa ollut yli 20. Haastattelijoista erityiskiitokset kuuluvat Törmä Kallen Autiolle ja Tapani Kuntulle, jotka ovat kahdestaan tehneet yli puolet näistä haastatteluista. Tällä hetkellä yhteistyökumppaninamme toimii Spiritus Historiae. Kiitokset myös heidän edustajille Seppo Tammiselle, Antti Parpalalle, Mikko Laaksolle ja Sovi Holmille. Eduskunnassa näkymätöntä työtä haastatteluiden eteen ovat tehneet Twitter-joitsijat, joille kaikille myös kiitokset. Eduskunnan arkisto on osa eduskunnan kirjastoa. Eduskunnan kirjaston johtajat ovat aina tukeneet veteraanikansanedustajien muistitietoarkiston toimintaa. Kiitos Eeva-Maija Tammikan, Tuula H. Laaksovirta, Sari Pajula, Erika Päriström ja Antti Virrankoski, joka on täällä mukana vastaanottamasta kunniamainintaa. Mielestäni tämä kunnianosoitus kuuluu ensisijaisesti kuitenkin muistitietoarkiston tutkijoille. Ilman heitä tätä arkistoa ei olisi. Lämmin kiitos Kristiina Kroo, Vesa Koskimaa ja Joni Grekola
tämänhetkinen tutkija. Siitä kaikesta työstä, mitä olette muistitietoarkiston eteen tehneet. Kiitos. Joo, hyvät kollegat, haluan myös kiittää arkistojen päivän työryhmää tästä kunniamaininnasta ja valitan, että kollegat Kansallisarkistosta ja Turun kaupungin arkistosta eivät ole päässeet tähän tilaisuuteen vastaanottamaan tätä huomionosoitusta. Ja tästä digitointiyhteistyöstä vielä sen verran, että todellakin sitä on tehty nyt siis näiden kolmen organisaation, siis Kansallisarkiston, Helsingin kaupunginarkiston ja Turun kaupunginarkiston kesken. Ja pitää erityisesti kiittää nimenomaan Kansallisarkiston johtaja Istvan Keskimetiä tästä ja sitten toisaalta Family Search Internationalin Turben Engbergia, jotka ovat olleet hyvin aloitteellisia tästä, ja tämä yhteistyö on hyödyttänyt kaikkia näitä osallistuneita organisaatioita ja muun muassa Helsingin kaupungin arkiston osalta niin me olemme saaneet digitoitua aineistoa tämän yhteistyön tuloksena yhteensä 650 000 sivua. Ja se on kaikki käytettävissä tuolla meidän Sinetti-arkisto sivustolla, eli www.sinettiarkistoyhteenkirjoitettuna.fi. Ja tämä aineisto on pitänyt sisällään ennen kaikkea Helsinkiä koskien niin raastuvan oikeuden perukirjoja autonomian alusta vuoteen 1880, tuomiokirjoja myöskin autonomian ajan alusta vuoteen 1860, sitten maistraatin pöytäkirjoja 1700- ja 1800-luvulta, edelleen sitten kunnallisverojen rekisterit ja kantokirjat 1880, tarkasti ottaen siitä vuodesta vuoteen 1915, ja sitten vielä merimieshuoneen hakemistoja 1700- ja 1800-luvulta. Turun kaupungin arkiston osalta niin vastaavasti näitä raastuvan oikeuden perukirjoja 1700-luvun lopulta lähtien vuoteen 1915 ja henkikirjoja myöskin vastaavalta ajankohdalta ja sen lisäksi käsityöläisammattikuntien diareja ja merkintäkirjoja ihan 1600-luvun alusta tähän ammattikuntalaitoksen lopettamiseen eli 1867 ja sen lisäksi vielä koulujen nimikirjoja. Eli pelkästään näiden kaupunginarkistojen, näiden kahden kaupunginarkiston osalta niin varsin mittavasta aineistosta ja myös keskeisestä aineistosta on kyse. Ja mun käsittääkseni Kansallisarkiston osalta siinä on ollut tällähän Kansallisarkiston edustajien voivat sitten tarvittaisiin korjata mua, mutta ymmärtääkseni siellä on henkikirjoja ja sitten renovoituja tuomiokirjoja 1800-luvulta ja sitten maaseudun eli kihlakunnan oikeuksien perukirjoja vielä tämän lisäksi, että tämä on ihan keskeistä sukututkimuksen, mutta myös muun tutkimuksen lähdeaineistoa. Näin. Kiitos.